Akseli, alappa nousta. Oot kotona. Alappa nousta. Akseli! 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 Herre! Herre, isä makkoo puupinolla. Mitä? Ala tulla! Mikä? Isä! Isä! Mikä sillä on? Mikä sillä on? Eikö ollut mitään tehtävissä? Ei. Eikö se ollut puhe, että ei Saukon tarvi yksin niitä puuhommia tehdä? Eikö mä myy tämä poikkeen? Jussi. Elämä jatkuu. Sun haltuus, rakas isäni, mä aina annan itseni, mun sieluni ja ruumiini, sä Herra otat. Niin kato, kun niin minä tarvisin peltoa ihan välttämättä lisää. Tuossahan nuo kole vain nuo pellot valmiiksi sinun peltojen vieressä. Niin, siinäpä se onni. Kyllä minä ne mielellään sitä ostasin poikki, ettei ne vaan lipsahtaisi kenellekään sivulla siellä vaan. Mitenkä se asia noille pojille ilmaisisi, kun minä oikein ilkki. No, hoidetaan asiat, kun tulevat pankkiin. No, niinpä tuo on. Vaikka onkin tämmöstä sinulla nyt, älä tule enää kotiin. Kirjanpitäjä käski soittaa. Asian varmaan tiedät. Älkää nyt turhaa huolesti, kun kaikki kyllä järjestyy. Et oo koskaan pitänyt lupauksia. Äiti, lähdetään menee.
No niin, pojat. Aksel, Jussi, Voitto. No tästä on lähdössä nyt sitten. Niin. Mitenkäs myö nämä käytännön asiat hoidetaan? No tuotta käymään pankissa, niin pannaan paperiasiat kuntoon sitten. Milloinkas me allekirjoittaa se tilaus? Jos puhuttais vaikka huomenna. No jos huomenna sitten. Ja kyllähän se Kaleko se omin käsin nämä pellot raivas, niin oishan se toivonut, että omasta perskiepistä olisi jatkaja löytynyt. Kyllä. Niin, mitä näppäriä poikiaan nämä. Mitä minä nyt näitten kanssa tässä, niin... Perkele! Jussi, otapa tämä lakku. Hirmunen oli Kale työmies. Saatana se pano pellolla huomusta iltaa eikä näkynyt missään ennen kuin. Se saastamoinen Nikkulma tulloo takaisin kylille se uuden eestiläisen työntekijänsä kanssa. Pitäisikö sitä lähteä paneen? Niin, mitenkä se olisi? Vai Voitto, mitenkä se sulla perhe-elämä? Hyvinhän se perhe-elämä. Silläkö se asuntoautolla se saastamoinen liikuskelu? No sillähän se, milläpä se. No niin. Lähde Jussi Paarerin mukaan. En lähde vittuun tommosen. Isäs hautajaispäivänä sinulle vittuun. Minä pidän siitä huolen. Ole hyvä. Akka maksaa. Pulla oloviin. Kylmää. Ja tuo relan tuoppi. Tarja. Terve, oot tullut maissuni. Isäs kuoli. No niin, kuoli. Sinäkö se ruppeet isännäksi? En kai. No, isäntämies on aina isäntämies. Yksi. Tommoset naiset on mistä kotoisin. Ois ottanut tulla hyvin niin hyvä emäntä, mutta kaupunkireissu pilas. Ja se oli ollut. Kaavi. Niin, Akseli. Sä tarvit itelles kunnon naisen. Minä en tarvii yhtään mitään. Kuule. Se on naisen silmälle kauneus. Se on kaikki kaikessa. Minä sen tiedän. Aikanaan minä ajattelin, että minä otan parhaani. Ja otin. Mutta vielä hänitä pyörii moilemalla niitä toiseksi parhaita. Jaa. Jos sinä meinaat satsata niin, että naisen suot, niin se on kova homma. Kirkkaat kaakit. Navetta tai lypsyasemalla. Kato, näin minä teen ja toimii. Se on emännälle kuin sielunhoito. Kirkkaat kaakit. Kirkkaat kaakit. Tarja on minun nainen. Tajutko? Ettei edes hengitä sen suuntaan. Rela, annapa olla. Se on tuo relanteri humukulma ollut vankilassa. Oliko se tappo vai mikä se on?
Sehän on Mäkelän Jussi. Kaarlo Vainaan poika. Suostamoinen. Niin se on. Ikävä, että isäs lähti, joo. Olis tarjolla hyvä harrastus. Tässä on Lutmila. Polju avataan näillä haminoilla. Tervetuloa. No. Olis Jussi se täällä torkku. Ihme torakka. Erakko. Erakko! Just niin. Tiedättekö mitä? Nyt lähdetään kahtamaan, hyppikö taimenet jo kisussa. Lähettää. Eikö lähetä? Lähettää. Jussi. Peli käyntiin ja menoksi. Niin. Nyt lähettää. Haitarin pussi. Kun saatiin tuulostamalla se 7 kilon hauki, niin lehdessäkin oli kuva meistä. Minä pitelin sitä haukea. Isä piti sen kuvan seinällä. Eipä sinusta paljon se hauen takkaa näkyy. 8-vuotias nassikka. Kyllä se isä sinusta tykkäs. Jussi. Huomenta. Huomenta. Eikö se tämä kakkulapio on ostettu minun rippijuhliin? Minäpä otan tämän. Minulla on vähän juoksevia asioita hoidettavana, että jos vaikka nähdään pankilla. Et ota sitä lapioa. Että mitä, että... Lapio tänne. Ota. Jussi, mitä sanoisit, jos minä ruppeisin isännäksi? Jaa. Kuka se ruppaa emännäksi? Minäkö? Haista vittu. Eikö me voitais mitenkään? En ole oikein osana ilmasta, että kyllä minä tahtoisin sinun kanssa. Niin minä olen nyt menossa tuon pankinjohtajan puheelle, että... Niin, no se on sen luokan teollisuushalli, jotta firma on kevyesti kuivilla loppuvuoden. Mä en luovu firmasta, perkele! Halo! Perkele!
Aha, päätit sitä tulla. Ei kun noita lintuja minä. No, mennään kahtoo. En minä osaa tulla Akseliin. Akseli ei ymmärrä. Suuren maailman meininki. Ei kun minä lähden nyt. Sinä oot noita kuvapuolen miehiä. Otat mainoskuva. Lutmilla on semmonen aloitteleva tähti. Ootas vähän. Nyt saattaa olla iso kala koukussa. Perintömiehiä tämä Jussi. Ymmärrätkö? Päivä. Ota vähän vähemmällä tuota vaatetta. Vuorossa on kesätorstaisin annettava Suomen aerobiologisen työryhmän siitepölytiedote. Lounais-Suomessa tammen siitepölyä on 2-5 kuutiometrissä. Huipun oletetaan sattuvan viikonvaihteen tienoille. Männyn oletetaan aloittavan kukintansa lähipäivinä, sillä ei ole käytännöllisesti katsoen mitään merkitystä allergikoille. Oulun Kuopion linjalla lepän siitepölymäärä on nopeasti vähenemässä. Ujo poika. Kukinta alkoi aikaisin. Huippu on ollut kuluvalla viikolla ja seuraavina päivinä Isä kuoli justiinsa. on ilmassa 50. Tarja. Onpas hienosti tukka. Tykkäätkö? Joo. No, osaat sinä kehua? Ei ehdi nyt enempää. On pankinjohtajan kanssa vähän neuvottelut. Vai on niin kiire? On. No. Eipä ole taas kirja mihinkään. On nämäkin. Ihmeen näppäriä pelejä tämmöiseltä. Niin, perunkirjoitukset minä voin ottaa hoitaakseni siinä mitään sen kummallisempaa. Molemmat vanhemmat on kuollut ja ottanut ainoat perijät. Siinä on paperit valmiina. Silvennoinen on lupautunut ostamaan tilaa. Nimet alle, niin rahat on saman tien tilillä. Tuo on Jussi. Tää. Siitä. En kirjoita. Mitä? Minä ruppeen isännäksi. Etkä ruppee. Eikö mulla mukaan ole oikeus? Niin, jos pykäliä katellaan, niin onhan se niin ei siinä mitään. Akseli, kuule. Se on niin pieni tila, ettei siihen kukaan järjissä oleva ruppee. Minä otan lainaa ja maksan teidät pois. Omon lehmiä ja rakennan uuden navetan ja vuokran lisää peltoa. Tämä on mulla ihan kirkkana mielessä. Niin semmoinen mahdollisuus siinä tietysti on, jos lakikirjan mukaan mennään. Mutta se tulee aika paljon maksamaan kyllä. Saanko minä? Mitä? Sitä lainaa. Jospa sinä, Aksel, vielä miettisit tätä ratkaisua. Etkö sinäkään saatana luota minuun?
tuommoinen juoppopaska mitään tilaa pysty hoitamaan. Jussi lähettää. Älkää tapella. Sillä on aina ollut niin suuret luulot itsestään, satana. Niin se ottaa kuolema aina koville. Siitä teollisuushallista, niin milloinka ruvetaan hommiin? Niin. Niin. Mitä niin? Sehän piti olla sovittu juttu. Niin piti. Et saatana sanoi. Meidän sijoitusyhtiö Helsingissä laskennan koko projekti uudestaan. Sitä ei rakenneta. Se on firman urite sitten. Elatrus heittää pieleen. Hommot Akselin nimen kaappakirjaa. Saatana. Taitaa olla kaikki oikein viimeisen pian. Pakko olla. Akseli, tuopa vähän käymään. No, työ rapsautitte nimet papereihin. On se sullakin melkoiset luulut itsestäsi. Kaiken oot suonut vaan. Joskus se tökkii sullakin. Mitte sinä nyt? Sitähän minä vaan, että myytkö mulla on vasikoita. Vanhan lattoon pistä hinkalot ja kasvatan talvella ja ensi keväänä nousee ainakin 30 metrin navetta. Mäkelän Akselista tullaan isäntä vai? Onko se muka joku ihme? Elää nyt suutu, mutta siinä on kaiken näköistä. Se on vastuullista hommaa. Ja enää ei meidän maita teille vuokrata. Mistä helvetistä me ruopastaan nyt elukoille ruuat? No anna sen vähän aikaa leikkiä isänteen. No eihän sitä oo. Mihinkä? Noniin, kokkelepa. Ei kun uudestaan! Ja niin, ja nyt se lähti! Pyöri! Sammuta! Ja sammuksi! Tarvi. Mitä mies? Laittelenpa tässä kaivuria kuntoon, niin päästään Jussin kanssa kaivelemaan uuden navetan pohjia. Ihanko totta? Totta, helvetissä. Mitäs sanot? Hei, nyt pitää mennä. Ei, elä mene. Elä mene.
No niin, nosta puomi ylös. Ei saatana, ei varma. Ei nosta minkäänlaisia paineita. Vittu saatana. Minä tilloin 6-putkisen palan. Siihen saa kaivurit ja etukulman. Ei tarvi näihin vanhojen rööppien kanssa tapella. Jos kysyisit voitolta. Ja maksaa ihan helvetisti. Sammuta se! Olisiko niistä ottaa niistä talon rahoista, kun autoon pitäisi ostaa uusi latuuri? Auto? Ei. Latuuri. Auto. Siihen saatanan saastamosen kelekkaa et lähe. Mistä sinä tuomosta aikanukka? Perintörahoja et huoriin persiseen pistä. Ja meille nauraa kaikki. Turppiin vetäse, jos kuulenkin, että oot siellä käy. En. Jussi. Nyt lähdetään kaakelitouppaan. Soittaapi tulla saje. Oot laattoja ostanut. Joo. Akseli, kun tuli sanottua pahasti siellä pankissa. Kun on ollut vähän kirreitä ja minä tarvin rahaa nyt ja heti. No missä ne miljoonat on, mistä aina isälle kirjoitosteli? Firma on kuotumassa. Auttaisit nyt, minä pyydän. Vähän minä olen liioitellut niiden rahojen kanssa. Niin. Oot valehellut. No, anteeksi. Minunko pitäisi köyhä isän sinua ruveta kuiville nostamaan? Pöydän muijaltas. Sehän on rikas. Mitä ne oikein? Älä tule lähemmäs nyt! Mitä nyt on Akseli? Akseli! Helvetti! Tule alas sieltä! Älä tule lähemmäs! Oi helvetti! Tai kahtomaan nyt! Arvopa mitä meidän on tehdä! Sinä Akseli et ikinä saa pankista lainaa. Minun firma tarvii rahaa nyt ja heti! Tapaa itses. Nyt järkkis! Myyhän tämä paska poikkeen! Ainahan sinä oot tiennyt mitä kannattaa tehdä. Kari! No! Voi helvetti, tule alas nyt siltä, voit minä nostan sut alas sitä. Älä, ihan rauhassa. Ihan, istu alas. Mene helvettiin siitä! Helvetti. Ei sä tuommoinen asioilla pelleillä. Mitä? Perkele siitä helvetti! Et tiennyt mitään paikkaa mihinkä mennä. Olkot! Suot senhän tulla meille. No niin, mitähän se Rela nyt tähän sanoo? Jos sinua pelottaa nukkua sisällä, niin mene aittaan. Tule.
Onko se Rela tehnyt tämmöistä useastikin? Pelkkiä hyvää menee sinulle taas. Kyllä minä sen uskon. Voisitko sinä mitenkään ajatella, että Mitä? jäisit tänne? Mitään ei tule puuttumaan. Sinä oot hölmö. Mutta sinä oot kaunis. Minä pistän kaikki paikat yhtä kaunis kuin mitä sinä oot. Mitä sanot? Olisiko hyvä väri karjakeittiö? Sanot vaan, että rakastan. Rauhoitu. Saako tulla? Ei minulla ole rahaa. Hienoja kuvia. Kuka ne on ottanut? Minä. En minä uskalla. Ei se haittaa. Lähde helvettiin täältä. Minulla on yhtä iso oikeus olla tässä kuin sinullakin. Etkö meinaa lähteä? Suottapi olla, että en lähde. Sinähän lähet. Suottapi olla, etten lähde. Selvä.
Maa, kyllä siinä rehtorista paskua piisata! Mäkäkin tullaan, saat olla varmaa! Niin, kato. Tänne tulee nyt se navetti ja se on vähintään 30 metriä pitkä. Ja täältä tullaan sisälle ja sieltä pääsee isolla valametilla. Ja tähän tulee sitten vähintään, niin kuin se oli se 50 lehmää ja sitten ja sinne tulee tietysti syöttökaukalot tulloo ilman muuta. Ja lieteallas se tulee tuohon noin. Ja maitosäiliöt tuohon. Just. Niin, että paljonko sitä EU-tukirahoa voisi suoda? Oliko sitä vaimo? No, on. Hyvä työihminen. Niin sitä pitää. Sittenhän tämä on ihan selvä. Jaha. Ruoka on kohta valmista. EU-asiamies sanoi, että kaikki näyttää hyvältä. Ja onko toimitusjohtaja nyt tyytyväinen? Mitenkä se nyt tuolla? Ei ne itsestään sieltä lähe. No, kuka tyhjäs polkupyörärenkaat toukokuun viimeinen päivä vuonna 1978? Se on kuulla vähän eri asia. Kuka tyhjäs renkaat? No, kuka ei päässyt kirkolle tiskoon, niin? Niin, kaikki luuli, ettei saanut luppoa lähteä. Siitä on selkäsaumat jo kärsitty. Sinulta ne taitaa olla vielä kärsimättä. Painu vittuun. Minun veli tappasi, jos tietäisi, että on tiellä. Sinä oot hiljainen. Lähtisitkö soutelemaan? Minulla on 3 kuukauden sopimus Saastamoisen kanssa. Lähe. Minä rakastan sinua. Jussi.
Huomenna alkaa iso pyörä pyöriä, että pitäis kaivaa vähän kuvetta. Jos käy vaan soutelemassa, niin... Kuulin, että taitaa olla rakkautta ilmassa. Minun pitäisi maksaa 20 000 Lutmilasta vuokraa 3 kuukauden päästä, että maksa sinä. Niin, tai kyllä tämän maksajia löytyy. On mulla 20 €, niin jos käydään tuon Halkosaaren ympäri soutamassa, niin minä sanon nopeasti. Joo, terve vie, herra tohtori. Niin. Eikö? Sitä vaan, että... Olitko sinä vielä sitä traktoria vailla? Niin. No vuorti. Niin. No Halavalla. Halavemmalla. No helvetti se, kun tulee te haet poikkeen. Ei vittu. No, alipat sun. Tuletko tähän viereen? Minä en paljon mitään oo. Hyvä soutaja. Tasainen kyyti. Et ruppais semmoseen. Mulkku! Möi traktori! Luuletko, että lyö hanskat tiski? Uusi valvetti on tulossa ja se on semmonen peli, että tämä perkeleen transporterin paska lähtee täältä suosilimään, että heilahtaa! Voitte on mennessä ihan sekaisin. En tiedä mitä te olette puhunut, vaan minä tarvisin nyt apua. Rahaa. Tämä yhtä helvettiä, kun hullutti ruppee hyppimään silmillä. Ei tipu! Laitokseenhan se nyt olisi pitänyt laittaa aikoja sitten. Siinä tämä mulkkuvoitto oli ihan oikees. Mikä te olette puhunut? Tarja. Tarja. Mikä se on tässä? Mitä sinä oot? Mikä se on? Lammas. Niin on. Tästä se lähtee. No niin, sehän saa olla Lutmilla 2 minuuttia. 2 minuuttia. Ensimmäisellä reissulla Suomessa. Te ootte kumpi vai eka? Minä. Vedetään pitkään. Vastamoinen.
Olisiko tässä joku mahdollisuus? Jaas. Ei tässä ole aikaa perssaukista kanssa voivotella. Joi, pulju aukee. Nyt. Mitä? Sieltä huoralle kukkia. Mie vien kuka. No niin, Tale. Siitä vaan. Perkele! Helvetin perkele! Onko ovi jäätynyt kiinni? Vai onko tämä semmonen keskeytetty yhyntä? Aukase saatana! Perkele! Annahan rahat takaisin. Me lähdetään. Ei sun hommista tuu yhtään mitään. No avaas nyt saatana, täällä on enää ketään! Helvetti huo! Bää! Bää! Huominen heille synkältä aina näyttää. Viitsi ei kukaan lähteä mukaan, jos jotain yrittää. Harva meistä on rautaa, niin moni taipuassa. Saiskos maistiaista? Totta toki. Mitä se tuo yksi suhe? Rakentaa tulevaisuutta. Tarja pois sieltä! Älä nyt mouhuva siinä! Tulet sieltä, kun minä sanon! Perkele! Kenelle minä sitä navettaa rakennan? Jos vaikka tuolle lamppaalle. Minä en ole sinulle mitään luvannut. Ludmilla tänne! Kuka? Perkele! Ludmilla! Se on liian herkkä. Löi pullolla vanhaa miestä. Mihin se meni? Tarja! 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 Tule ulos, niin jutellaan. Saatana, Narelander. Nyt kyllä lähet. No muuttunut mies. En minä voi elää ilman sinua. Tarja ei sinun mukkas lähe. Kyllä muuten lähtee. Kiitos kaikesta. Etkö kuitenkin jäisi? Taisi olla Relanderilla rahat aika vähissä. Tullut heti kun soitin, missä Tarja on. Saatana paska.
Tämä oli kyllä viimeinen temppu. Helvettiä tyyti, että ole saatana teidän kanssa! Sinäkin, Mäntsäke, minulle ruppeet. Kaikki oot minua nuivassa murakko! Otusko, että vuoskaan olet tehnyt meidän tirposta turpaan juoppa! Kukka ei tullut minua kahtomaan, joka oli siellä osastolla! Minulla on se firma! Ei minä päässyt! Jätkä ruppee kulkemaan peltisankko piassa, ottamassa vastaan sätteitä. Pitäisikö semmoista ymmärtää? Häppittekö te minua vieläkin? Vittu. Sotta vähän, että minä lähden täältä. Vittu, varmaan lähden! No mene! En minä sinua tarvi! No se! Saatana! Ai se! Aksu! Mikä? Mistä? Jussi, mene soittamaan ambulanssi! Aksu, perkele! Nouse ylös! Ei. Taisi olla ihminen paini. Helvetti. Jussi! Pelottaa. Oisin saanut navetan pyörimään. Enkö oiskin? Sano kees, laatana. Oothan sinä semmonen jullikka. Oisit sinä jullikka? Teidän kanssa minä kuitenkin on tullut toimeen. Kaikki muu on ollut pelkkää pasko. Mitä te ootte touhunna täällä? Keskusteltiin vähän maaseudun tulevaisuudesta. Aha. No minä. Eikö läksin soittelemaan vaan, että mepä myytiin tämä kottila. Ei, kun yksi Silvennoinen osti semmonen iso tila tuosta naapurista, niin sitä minä vaan, että minä varasin matkan Mallorcalle. Ei, 3. Lähette Antikassa mukaan. No niin. No hei.
Eikä se Jussi. Asemalle.